Tervepä terve taas kaikille, se olisi haasteen aika. Vastassa tässä videossa on, mä varmaan luulen, että tuo lausutaan ZD aika lailla. X ja alaviivoja siihen päälle. Ja joo, tääkin varmaan kuuluu niihin haasteisiin, mitkä tulee niinku ihan varmasti häviämään ainakin ennakko-odotusten perusteella. 107, osanumero 107. Mä nyt en laskenut sitä voittoprosenttia vielä. Mitä jos mä lasken sen nyt? Se on 90. Niin olikin. Okei, kato taas metsien miehet sieltä. Täältä tulee vastaan... Da fuck! Hutlive Couture. No tota näkee harvemmin. Mutta muuten Markström... En sano sitä. Bure Bergeron. Joo. Katsotaan aloittajat. 85, 95, 80, 80. No en niin paljon. Bergeron taas joka paikassa siellä. Tästä tulee aikas kauheeta. Kyllä nyt joku Brudeur. Okei, mennään ottaa turppi meidän huolella. Mä en oo yhtään treenannut, mutta niinku päin rekattu, just tulin tänne ja mä en niinku tiennyt näitä satsia, että tulee tämmönen ajan heti. No niin, se oli siinä. I'm dead. Tässä nyt paljon haasteenkin auta, kun ilman mitään tuntuma kylmiltään. Ei jumalauta, sillä on mikki, nonni. Se oli siinä. Joo, olisit voinut varoittaa, että sulla oli se mikki siellä. Juu, moro. No, terve. Mä käyn muokkaan ääniasetuksesta videon varten nyt sitten. Siinä tapauksessa, kun se on mikki. Tampaa ja Rauman lukko. Nyt piste keskiarvo. 2,4. Joo. Se oli aika pelottavat statsit. Juu, on tää tullut hakattu ihan pikkasen. Voittoprosentti 90 meinaa ylivoimaisesti suurinta lukemaa, mitä näissä peleissä on niinku semmoisella äijällä, jolla on mikki käytössä. Mietinkin tässä, että onks mä nyt ihan ajautunut tähän niinku surman suhun, mutta kai mun nyt pitää tässä ihmetellä sitten kommunikaation välityksellä, kun maaleja mätetään mulle ihan huolella täällä. Sulla oli Bergeronilla pistekeskiarvo 2,4. Joo, se on pistellä pisteet ihan tarpeeksi. No joo. Millaisena sä mielät itses pelaajana? No ei tarvi mitään paljastaa etukäteen, mutta semmonen pelityyli. No mä syöttelen tosi paljon. Sen on ainakin semmonen. Mä harvoin niinku vedän mitään pukiranteen. Mä yleensä one-timereen niinku pakki tai niinku ihan silleen. Et nyt sanoo. No nyt kyllä pelottaa, kun äijä oikein mainitsi sanan pukiranne. Se ei oo yleensä mun mielestä semmonen hyvä tapa aloittaa tämmösiä. No mitä sä odotat tältä peliltä sitten? Paljon maaleja. No mä en. Mä odotan semmoista tiukkaa puolustustaistelua. Oho. Ootko sä varmaan aktiivinen myös tuolla EASHL:ssä? Me pelattiin kavereiden kanssa sitä yhdessä vaiheessa, mutta nyt mä en oo pelannut varmaan 3 kuukautta. 3 kuukautta? En mä tiedä paljon sitä. Mitä mä oon? Mä oon ihan legendari, mä oon Supersyy 3. Nyt oli parikin ai jaha. No Supertähti 3. Ei mut mua vaan... Mä mietin tosta sun pelityylistä heti ekalt minuutit näki. Nyt on kyllä oikeesti... Nyt on maali. Oho. Mulla on nyt menossa 31 voittoputki hutissa. Yleensä mä tuon kauhean leikkisellä tuulella yleensä masseissa, mutta tää on nyt sinänsä aika shokeraavaa, kun tulee tämmönen hullu äijä yhtäkkiä vastaan. Siis mullahan ei nyt yleensä ole tietoa niistä vastustajista oikein etukäteen, niin se on aina se shokki huomata se, että sieltä tuleekin jostain yhtäkkiä semmonen. Ja sitten miettii, että no niin, päivä eka pelihän tämä on. Niin. Mä kerkesin nyt 2 pelaamaan ennen kuin sä tulit. Mä en kerennyt edes treenaa.
Siis mä mietinkin, jos paremmalla syyllä tästä tulee joku kunnon teurastus. Täytyy katsoa, miten käy. No, mä ihmettelen, että miten tää on ihan 1-0. Eikö sulla boostat sitten kaikki noin? No joo, siis koska mä haluan tarjota just sen kovimman mahdollisen vastuksen. Joo, mulla yleensä. On Markströmin boostat. Niin joo. Korti on 99 kans, mutta mun on pakko. Joo. Markström boostattuna. On se kova. Joo, 91 silloin. Niin. Bure yrittää irää. Tuo paha. Mä en tiedä miten... Tasolle aloitan. Ei ollut jäähy. Mulla oli yhtään jäähy. Ei. Peruskurinalaisuutta, mutta... Mä oon huomannut, että niinku statsit... Ei niinku keskinäisissä kamppailuissa... Niin saattaa hämätä, koska se pelityyli on niin olennainen osa. Niin. Että kyllä mä tiedän, että mullekin puree semmoset... Tietynlaiset pelityylit tosi... Tai siis paljon paremmin silleen, että ehkä statseista saattaisi vaikuttaa silleen, että ottelun lopputulos saattaisi toisessa tapauksessa olla semmoinen jyräys, mutta ei oo, kun saattaa hävitä, kun se pelityyli on semmoinen. Pelityylit ei mätsää, niin sitten siitä tulee. Sit tulee joku ihme lukema, vaikka mitkä olisi yleensä noin niin eka hyökkäys. Ootellaan. Runtimer. Sä oot hyvä noissa... Rebound-mahdollisuuksissa. Sä oot paljon reboundeja vielä mennyt. Sulla on ollutko 5 vetoa ja 3 maalia, niin Markkinen on päivä. No kun mulla on se laukaisuprosentti yleensä on se erikoisuus tai erikoisosaamista. Kuvastava se, että kun haen vaan niitä lopullisia laukaisupaikkoja. Niinku tämmösiä. Ei mennyt, mutta sit siellä on rebound ja kato kun... Ei väärä vettä. Nyt on tilaa. Aha. Siinä on lukka vettä. Ei tule jää. Väärä vettä vettä nyt. Kauhein nopeetta peli. Ei nyt omaa. Siellä ei. Ei ollut tarpeeksi vauhti. Eikä ei, et saa. Ei vittu tullut nopea. Tuolta tulee sitten nopea. Mä peruutan jo valmiiksi tätä, koska tulee niin nopea. Kato kun poile iskee. Ei jumala. Miten se poile on tommonen? Mä en nytten yhtään tiedä, että kumpaa tää mahtaa tää mikki käyttäminen vaikuttaa enemmän. Eka jää. Vastaan nyt toisen erän lopussa. Törkeen nopeet ekat kaksi, mutta vähän. Niin, ihan hoppaa kannattaa. Vähän ehkä hiastu. Mut kyllä tästä mä luulen, että tästä tulee kuitenkin ihan törkeä iso kooste, kun näitä paikkoja ja peli on niin törkeen nopeita ollut niin. Koko ajan, kun mä saat arvata, että kuinka mones osa tää on haastaremossa järjestyksessä. Ei ihan juukaan. No niinpä. Tää on 107. Oho. Ihan mahdollista. Kato, toi ihan jäi. Siinä on paikka. Ei, ei, ei. Kyllä. Full baby. Se kyllä ihan liikaa. Ei, ei. Tilaa. Tässä vois katsoa syöttöyritykset. Täältä ei näy tilastoista. Niinku yksittäisestä pelistä ei näy syöttöyritys per ottelu. Mä katsoisin just aikas, mulla oli joku 75. Kunnon rankattomuus. Mutta kun tuo näkee kesken pelin vaan sen syöttöprosentin, se on niinku ihan... Eikä sitä näy niinku lättysyötöt ja kaikki niinku erilaatuiset syötöt pitäis erottaa toisistaan. Niin, miten? Lättysyötöt ja no lämärisyötöt, kukaan ei käytä, mutta ne pitää erottaa toista, koska se on niin helppo silloin katsoa niin kuin se syöttöprosentti muuten vaan. Jos vetää vaikka pelkkiä normisyöttöjä aina, niin ei, ne on niin helppo tehdä, että sit saa helposti semmoisen
ehkä 6-5% tosi helppo saada, mutta sitten jos käyttää pelkkiä lähtösyöttöjä, niin tosi vaikeeta. Mutta se yhden tyypin siellä rankingien kärjessä, niin sehän vetää vaan ja ainoastaan lähtösyöttöjä. Silloin koko hoidon huonoin syöttöprosentti, vaikka se, niinku, se näkyy niiden lähtöjen muodossa. Niin, ei jää. No on nää kyllä one-timereita, ei oo paljon kummallisen paljon, en mä yleensä tee näin paljon one-timereita. No. Yleensä nyt enemmän ranteita tai vastaan. Mitä mitään muuttaa one-timereita, että toi näyttää tulla tilaisuutta. No, mä luulen, että tää olisi vähän enemmän maali, jos sä et ois todellakaan kertonut sitä, että syöttelet paljon. Sä olisit heti ekassa vaihdossa saanut niinku suunnilleen maali, kun mä oisin odottanut ennemmin suoraan vetoa. Niin. Oi joo, ottaa rankkari. Tommoista en oo ikinä nähnyt, että yleensä tosta aina tullu joku jää tai rankkari tommosesta. Nyt se niinku meni sinne ja se jäi vaan pystyyn. No, tuli nyt mä. Tuomari kahteli. Tuo lämälle paljon. Mä en ite... Toi oli lämärä syöttö yritys. Niin. Tai siis lämälle vantaneeksi. Mä muuta niin. Pääsee vähän pieneen ylivoiman hyökkäyksiin. Aha, tää on jo vika minuutti. No. Oli kyllä nopee, en näin nopeesti kyllä menny ikinä nää. Kuve vaan peli on ollut niin, no. Nyt yks maali jäis tähän. Tuisko yks? Ei tuu sit niin. Vielä viimeinen hyökkäys. Potti nosti maailman. No, kiitos ja häkemi. Mitä tossa pelissä tapahtuu? Mitä siinä tapahtuu? En tiedä. En tiedä yhtään. 15 laukasta 0 maalia. Syöttöprosentti 41 vastaan 67. Mikää? Hyökkäys on aika 10-5,5. 6-0! Yksi! No toi oli lämää. Se oli lämää. Se oli veivaus. Tääkin oli veivaus. Mut sitten vielä kaksi. No ei se ollut edes vantainen. Mut tää oli. Se näyttää kaksi maalit suoraan syötössä. Tää oli kyllä tosi kova. Mä otin ihan täysillä. Mä otin täysillä. Hei äijät, mä otin ihan täysillä. Mutta en mä tiedä, miten mä sain ravittua itsestäni niin kovalla teholla kamaa, vaikka olin päivä eka peli, ei mun mitään treeni. Tää oli kyllä nopea. Tää oli tosi nopea peli. Lindback 0 peli. Häh? Ja me varmaan sitten jatketaan eteenpäin myöskin 57 tuntia. Se on Marssoni puustuttuna. En tiedä oikein mistään. Hei, tää oli haasteosa 107. Ja jatketaan täältä erää myöhemmin haasteiden parissa. Ja nyt se oli siinä. Döks.